miksi tuon kauniin Amazonin kaunis torso on päällä, kun hänen kaunis päänsä on yläkerrassa? Kaikki päät ovat yläkerrassa, vartija sanoi. Sillä tavalla Euroopan perintö on jaettu, että matka ruumiin osien välillä voi olla pitkä. Sokrateen pää on Roomassa ja hänen oletettu torsonsa Kööpenhaminassa. Kaikki saavat osansa. Ja sanonpa vielä, että Sokrateen pehmeä, kookas vatsa on päätä paljon ilmeikkäämpi. Aurinkokin polttaa, minä sanon, ja sytytän savukkeen. Ja nyt se loppuu.